Kun mä luen Raamattua, niin mua helpottaa, että mulla on selitysteos. Jeesuksen julkisen toiminnan päättää pieni kertomus, joka löytyy Luukkaan evankeliumin luvusta 21, jakeet 1 ja 4. Ja siinä on otsikkona Lesken ropo. Jeesus on vielä temppelissä, jossa hän on opettanut, hän on parantanut sairaita. Hän on siellä temppelin ulomalla esipihalla, se on naisten esikartano, ja siellä seinustalla on uhriarkut. Ja jokainen, joka tuli sinne uhraamaan, niin antoi sen lahjansa siihen torven muotoiseen lippaaseen. Ja yleensä ilmoitti ääneen uhriarkun vierellä seisovalle papille, paljonko hän uhrasi. Ja kun sinne tuli rikkaat ja antoivat liiastaan, niin oli varmaan hyvä sanoa se summa, paljonko he antavat. Sinne tulee köyhä leski. Hän on itse avun tarpeessa oleva ihminen, mutta hän haluaa uhrata Jumalalle, Jumalan valtakunnan tarpeisiin. Hän ei häpeä sitä, että hänen lahjansa on pieni. Hänellä on 2 ropoa. Hän olisi voinut pitää toisen itsellään ihan sen tähden, että hän olisi voinut varmistaa sille, että hän saa sillä leivän sille päivälle. Hän antoi kaiken. Jeesuksen opetus tähän on se, että Jumalan valtakunnalle uhraaminen on aina hengellinen tapahtuma. Fariseukset ja saddukeukset näkivät sen aineellisena tapahtumana. Köyhä leski palveli Jumalaa. Se oli hengellinen tapahtuma hänen elämässään, hänen antinsa. Ja hän uskalsi antaa kaiken. Ja näin Jeesus teki tästä ihmisestä kristillisen uhraamisen esikuvan. Mulle tuli sellainen juttu mieleen tästä Raamatun opiskelusta, joihin nämä Anitan kirjat on siis ihan mahtava työkalu. Että ne on niinku estolääkettä. Jos sulla vaikka sä kärsit migreenistä, sä otat joka aamu estolääkkeen ja se vähentää sun migreenikohtauksia huomattavasti. Mutta sitten aina joskus tulee se migreeni ja elämässäkin tulee näitä vaikeuksia. Niin tämä estolääkitys, se opittu sana sinussa, nostattaa siitä muistista just niitä oikeita Raamatun kohtia, jotka jeesaa sua siinä elämäntilanteessa, siinä vaikeudessa tai siinä kohtaamisessa, mitä sä just silloin tarvit. Ja mun mielestä on niinku ihan huippukombinaatio, että käytä joka päivä estolääkettä, eli lue sanaa, opiskele sitä, ja sieltä nousee sitten niitä lääkkeitä elämän eri tilanteisiin.